Joo. Ja tuossa uudessa asunnossa sähkötkin tullut olemaan ensimmäinen päivä kuudetta. Just tuli vahvistusviesti, edunvalvoja oli ottanut. Hyvä näin. Ja tällä ei. Tässä kahta pulli iltalääkkeet ja rupesin nukkumaan. Huomenna voisiko mä pyörälenkilläkin. Tänne en jaksanut ja tälleen. Tolleen polleen. Suukustakka tuli käyttöön ja tälleen. Mutta minä toivotan kaikille oikein mukavaa yötä. Nyt palataan huomenna videoiden jälkeen. Moikka!